Tämä on Salorakas podcast, jossa tunnustetaan rakkautta Saloa ja salolaisuutta kohtaan, sillä Salo on loistava paikka elää, asua ja yrittää. Minun nimeni on Anssi Ketonen ja toimin Salorakas podcastin juontajana. Ja minun nimeni on Kristiina Ponkamo ja toimin podcastin toisena juontajana. Lämpimästi tervetuloa mukaan. Tänään keskustellaan Salon asuntomarkkinoista ja asuntokaupoista. Krissi, mehän ollaan tämmöisiä junantuomia, jos näin voidaan ikävästikin sanoa, että ei olla alkuperäisiä paljasjalkaisia salolaisia, mutta mikä on tuonut sut Saloon? No mehän ollaan miehen kanssa molemmat kotoisin Naantalista, mutta silloin kun ollaan päätetty, että nyt on oikea aika ostaa asunto, omakotitalo, niin mieheni työskenteli Halikossa ja minä Turussa ja päätettiin, että se on se haitari, mistä lähdetään omakotitaloa etsimään, eli Halikon ja Turun väliltä. Sitten tarina päättyi niin, että Halikosta löytyi edullinen, hieno omakotitalo, jonka sitten ostimme. Näin meistä tuli halikkolaisia. Mites Anssi, millainen sun tarina on? Mä oon kotoisin Lohjalta ja löysin vaimon itse asiassa Turusta ja sitten paljastui tosi nopeasti, että hetkinen, että tämä on salolainen. Ja niin siis sitten kävi, että vaimo sai suostuteltua meidät muuttamaan yhdessä Saloon. Ensin Rivariin ja sen jälkeen omakotitaloon ja toteutettiin kaikki haaveet. Ja täytyy sanoa niin, että ollaan onnellisia salolaisia omakotitaloasujia. No hei, tästä me päästäänkin tämän päivän aiheeseen, joka on siis Salon asuntomarkkinat. Ja vieraana meillä on OP-koti Lounaismaan myyntijohtaja Jarkko Nikander sekä vuokranantaja ja asuntosijoittaja Toni Salovaara. Tämä jakso on tuotettu yhteistyössä OP-koti Lounaismaan ja Salon nuorkauppakamarin kanssa. Salorakas podcast. Aloitetaan ihan perusteista. Keitä olette ja miten kuvailisitte itseänne kuulijoille, jotka kuulevat teistä ihan ensi kertaa? Joo, olen Jarkko tosissaan ja olen isä, aviomies ja sitten olen ollut kiinteistön välitysalalla vuodesta 2002. Ensin 16 vuotta vaimon kanssa yrittäjänä ja nyt reilut 7 vuotta OP-koti Lounaismaan myyntijohtajana. Meille kuuluu Salon seutu, Forssan seutu ja Someron seutu. Ja minä olen Toni Salovaara ja sama juttu, kotonta löytyy pari tyttöä ja avopuoliso, paljasjalkainen salolainen. Tuossa tuli Helsingissä käytyy pari vuotta kääntymässä ja kokemassa tilanne, että Helsinkiin on aina kiva edelleenkin mennä, mutta yhtä kiva tulla myös Saloon. Ja tosiaan vuodesta 2010 on asuntojen kanssa tullut touhuttua välillä enemmän ja välillä vähemmän. No kertokaa vielä, mikä on teidän suhde nimenomaan Saloon? No minulla on tietysti tämä työsuhde vahvasti nyt reilu 7 vuotta ollut. Olen tykännyt tosi paljon käydä Salossa täällä, tehdä töitä, tutustua ihmisiin, seutukuntaa, ennen kaikkea ihmisiä. Että se on niin kuin, mistä minä tykkään ja aina sanonkin, että vaikka tässä välitysalalla pitkään on tullut oltua, niin talot eivät puhu, vaan ihmiset puhuu. Se meidän täytyy aina tällä alalla muistaa. Joo, tulee asusteltua tuossa Salon pohjoispuolella Perttelissä, Hähkänällä tarkalleen ottaen. Tuli sinne muutettua tuossa 2020 just mukavasti siinä, kun asuntokauppa hieman notkahti siinä keväällä, tai voi sanoa, että ei ehkä kauppa, mutta ihmiset meni ehkä vähän varovaisiksi, niin siinä tuli sitten lähdetty itse hullurohkeana omakotitalokaupoille ja Tupurissa asuttiin sitä ennen, tykättiin siitäkin alueesta, mutta haluttiin sitten ehkä palata tuonne enemmän vähän maaseudulle ja luonnon lähelle ja vähän ehkä se pienempi koulukin siinä sitten motivoi. Tämän podcastin nimi on Salorakas. Kertokaa, mikä on teidän mielestänne Salon rakastettavin asia tai hienoin asia? Ihmiset tietysti, mitä tuossa jo sanoin, mutta sitten tämä on aika monipuolinen ja täältä löytyy upeita luontopaikkoja Teijon suunnasta, merenrantaa, mutta sitten myös niin kuin tätä kaupunkia. Täältä on hyvät kulkuyhteydet, täällä on kaikki tarvittavat palvelut, niin kuin erittäin monipuolinen. Laaja pinta-alaltaan, niin kuin tiedetään kuntaliitosten jälkeen. Ja varmaan se monipuolisuus tässä on ja sitten innovatiivisia ihmisiä paljon. Joo, siinähän tuli jo hyvä lista. Itse komppaan ehdottomasti näitä kaikkea, mutta nostaisin ehkä vaikka tulee tuolla
ei Pohjois-Salossa, mutta Salon pohjoispuolella asuttua, niin se on semmoinen 12 minuuttia karkeasti, kun kotipihalta lähtee, niin oot sitten Vuohesaaressa ja meren rannassa, että kyllä sieltä keskeltä metsää kun lähtee ja sitten kuitenkin nopeasti liikut paikasta toiseen ja varsinkin tälleen kun on lapset ruvennut harrastamaan, niin se huomaa, että tämä arjen sujuvuus on kyllä ihan lyömätön. Ja sitten tietysti yksi, mikä itse salolaiset ei tunnu oikein sitä ehkä arvostavan, mutta heti kun ei tarvitse kuin Turkuun mennä, niin ilmainen pysäköinti ja melkein aina pääset oveen eteen parkkiin. Se on kyllä ehdoton plussa. Salo on mun mielestä todella hyvä autoilijan kaupunki myös. Täytyy kyllä kompata, että ilmainen pysäköinti on kyllä semmoinen Salon helmijuttu. Miten mennään siihen kiinteistömarkkinaan, niin miten tällä hetkellä, millainen kiinteistömarkkina on Suomessa yleisesti? Miten niin kuin näkyy maailman tilanne? No tässä mennään niin kuin 4 vuotta valtakunnallisesti kauppamäärissä, jonkun verran alavireessä. Toni mainitsi koronan. Sehän oli aika jännä tilanne silloin 20 maaliskuussa, kun ei oikein tiennyt, mitä tuleman pitää ja meilläkin kaikki seisahtui muutamaksi viikoksi, mutta sen jälkeen hän tuli 21, 22, 21 kaikkien aikojen asuntokauppavuosi Suomessa, niin myös täällä Salon seudulla kappalemääräisesti. Todella hurjaa kaupankäyntiä nyt viimeiset vuodet. Tämä on nyt 4. vuosi, kun mennään. Onko tämä sitten uusi normaali tällä hetkellä? Esimerkiksi nyt vertailudataa ensimmäiset 4 kuukautta viime vuoteen, niin sama kauppamäärä aika lailla kuin edellisvuonna ja sitä edellisvuonna. Hyvä tilanne on ehkä ostajan kannalta se, että tarjontaa on tullut selkeästi enemmän markkinoille vaihtoehtoja, koska silloin niin sanottuna huippuvuosina meinasi oikeasti se myytävä loppua. Eli se tilanne oli silloin, niin tämä on ostajan kannalta. Minä olen kyllä rohkaissut tällä hetkellä kaikkia, ketkä haluavat omistusasuntoa ostaa, tietävät, että pystyvät hoitamaan velvoitteensa. Tilanne on sellainen, että asutaan joitakin vuosia esimerkiksi Salossa, niin kyllä tällä hetkellä on hyvä hetki ostaa. Joo, täytyy tähän lisätä vielä, että tämä on tosiaan mielenkiintoinen maailma, että tuossa ei tarvitse mennä kuin pari vuotta taaksepäin, niin melkein mikä vaan kävi kaupaksi, mitä tarjottiin, ja nyt sitten kun aika monessakin asuntotyypissä on varmasti kauppahinnat tullut hiukan alaspäin ja sanotaan näin, että nyt on pientä havaintoa jo, että on niin kuin käännytty jo menemään niin kuin ylöskin päin, niin nyt sitten kuitenkin niin kuin tuntuu, että ollaan silti varovaisia, että en tiedä sitten mikä se voi olla, että siinä on sitten taas ihminen lauma-eläin, että silloin kun kaikki muutkin ostaa, niin tulee se usko ja varmuus, että mekin uskalletaan ostaa ja tehdä se iso päätös. Joo, ja kyllä tuossa oli oikeastaan helmikuussa oli selkeästi positiivisemmat näkymät markkinoilla, mutta sitten alkoi tämä Trumpin homma tuolla. Se rauhoitti tilannetta kyllä jonkun verran. No jos mennään tähän Saloon ja Salon erityispiirteeseen, niin onko mitään semmoista, miten markkina täällä Salossa eroaa, jos verrataan muihin Suomen kuntiin? Tosissaan, kun täällä on se kuntaliitos tehty 2009, Salohan on pinta-alaltaan erittäin laaja tällä hetkellä. Mennään tosissaan sinne merenrantaan ja sitten mennään tuonne Someron rajalle ja mennään sivusuunnassakin aika pitkille, niin erittäin niin kuin monipuolinen markkina on tietysti keskustaa ja on asuinalueita, mutta sitten on tosi paljon niin kuin maaseutumaista asumista ja erittäin laaja kanta esimerkiksi kiinteistöjä. On kaikenikäisiä, on uudempaa, vanhempaa. Sitten mikä on niin kuin itseni tässä, kun nyt on 7-8 vuotta tiukasti tilastoja seurannut, niin se on aika lailla yhtä monta kauppaa joka vuosi Salossa tehdään kerrostaloista, rivitaloista ja omakotitaloista. Se on niin kuin hämmästyttävää, että se on niin kuin sitä kautta aika lailla. Se ei ole ihan normaalia jokaisella seutukunnalla, koska täälläkin on niitä kiinteistöjä tosi paljon. Sitten mikä tietysti monipuolinen markkina, ja kun verrataan vaikka Turun seutuun, niin kyllä se hintataso on niin kuin aika paljon mukavampi ostajan kannalta on tällä hetkellä esimerkiksi. Joo, ihan jo se, että pelkästään jo kaupan yhteydessä maksuun tuleva varainsiirtovero, niin kun se lasketaan siitä kauppasummasta, niin sehän on huomattavasti kohtuullisempi täällä. Ja sitten asuntomarkkinahan on tosiaan, niin moni kysyy multakin, että mikäs nyt on niin kuin asuntojen homma, että kannattaako vielä ennen kuin lähtee mukaan, niin mä sanoin, että aina asuntomarkkina on käytännössä postinumero. Salonkin sisällä on monta eri asuntomarkkinaa. Täällä voi olla ihan eri kysyntä, tarjonta niin kuin keskustankin alueella.
puhumattakaan Halikko, Salo. Et jos puhutaan niin kuin myynnissä olevista kohteista, mutta sitten etenkin kun mennään vuokramarkkinoille. Se on jännä juttu, että esimerkiksi harvemmin Halikosta, mä en tiedä mikä siinä itse asiassa on, että onko se syntyperä vai mikä sujuvampi yhteys moottoritielle, en osaa sanoa, mutta kun Halikosta joku hakee esimerkiksi kolmioon, häntä sä et saa Salon keskustaan kolmionäytöllä. Mä en tiedä mikä tässä, onko tämä vaan niin kuin käynyt monta keissiä putkea vai mikä siinä tulee, mutta teillä on nyt ehkä vähän OP-kodilla vähän laajempi otanta, mutta se on jännä juttu, että kun Halikosta etsitään, niin sitten se halutaan se, että se on siellä Haliko-alueella. Kyllä siinä paljon on, ja sehän tulee tietyllä tapaa ihmisten kulttuurista ja eri asuinalueiden arvostukset. Ihmiset arvostaa eri lailla eri asuinalueita ja paikkakuntia, ja osa ei halua missään nimessä muuttaa mihinkään, ja toiset taas pitää, että se on ehdottomasti paras. Sehän niin kuin rikkaus tässä onkin, että sehän olisi aika karseeta, jos me kaikki haluttaisiin samanlaista asuinympäristöä ja samanlaista asuntoa. Kaikki katsoo sitä vähän eri kantilta, mikä on tosi hyvä. Markkinasta sen verran voi vielä sanoa, että kyllä se niin kuin kahtia jakautuu aika lailla, että just keskustan asunnot, hyväkuntoiset omakotitalot, kontra sitten mennään haja-asutusalueille ja 50 vuoteen ei ole kiinteistöön tehty remonttia, niin kyllä se myytävyys niin kuin tosi erilainen. Toki se näkyy hinnassa jo, mutta se myytävyydessäkin näkyy kyllä. No mites rakennusalasta puhutaan tällä hetkellä aika paljon, niin onko teidän mielestä Salossa tilaa uudisrakentamiselle? Ainahan tilaa varmasti on. Joo, koko Suomessahan rakentaminen on erittäin alhaalla tällä hetkellä, uudet luvat. Isoissa kaupungeissa on valmistuneita asuntoja, varsinkin kerrostalopuolella tosi paljon. Salossahan sellaista tilannetta ei ole, että olisi niin kuin myymättömiä uusia asuntoja. Selkeä tilaus, mikä on monen muun samankokoisen paikkakunnan tai pienemmän, niin meiltä jossain vaiheessa tuoreet omakotitalot loppuu markkinoilta, koska niitä ei ole rakennettu muutamaan vuoteen juurikaan. Samoin esimerkiksi Salossa niin kuin rivitalopuoli on sama kuin täällä, rivitalot on erittäin suosittu ja totta kai kerrostalojakin pitäisi keskustan läheisyyteen saada. Mielestäni on aina tilaa, kun se hyvin suunnitellaan. Ihmiset on vaativaisempia, selkeästi ne pitää suunnitella erittäin hyvin ja myös niin kuin se hintatason pitää kestää sitten ostajan vaatimukset, mutta kyllä toivoisin sitä rakentamista, että se pääsisi vähän alkuun. Joo, sehän on just näin ja sieltä kysynnästähän se kaikki lähtee. Mun mielestä Salossa on kuitenkin ihan hyvin niin kuin tilaa uudisrakentamiselle, että ehkä keskustassa sitä varsinkin tuota kerrostalorakentamista rajoittaa tämä, mikä sitten liittyy kaavoitukseen ja muuhun, eli talot on käytännössä rajoitettu hyvin mataliksi, eli onko se nyt 3 asuinkerrosta, mitä saa olla vai 4 keskusta-alueella, niin se on yksi, mikä tekee vaan sitten sen, että se rakentaminen ei ole näillä kustannuksilla, se yhtälö ei niin kuin toimi, että kukaan ei osta Salon keskustasta 300 tonnin yksiö esimerkiksi, että niistä tulee vaan yksinkertaisesti niin kalliita niistä asunnoista. No minkä pitäisi muuttua, että meille Saloon rakennettaisiin enemmän? Kyllä varmaan kaavoitusta aina pitää tarkastella, niin kuin Toni mainitsi, esimerkiksi tehokkuudet, mitä saa rakentaa. Kaavoitus on totta kai, se on pitkäjänteistä toimintaa, minne kaavoitetaan esimerkiksi omakotitaloja. Onko ne tällä hetkellä kaupungin omakotitalotontit juuri siellä, minne ihmiset haluaisi rakentaa. Sitten taas kun tullaan tähän tiiviimpään keskustaan tai keskusta-alueelle, niin sitten se kaavoitus ja pitäisi saada vähän kerroksia. Nythän se on pitkälti Salossakin, tarvii purkaa tuossa ensin purkukustannukset ja kyllä se avainasemassa on kaavoitus. Toni, sä oot vuokranantaja, niin millainen vuokramarkkina Salossa on sijoittajan näkökulmasta? Salossa vuokramarkkinat toiminut tämän 16 vuoden aikana, mitä mä oon ollut mukana, niin pääsääntöisesti kyllä aika hyvin ja tasaisesti. On tiettyjä piikkejä tietyissä asuntotyypeissä, mitä tulee. Esimerkki ihan tältä keväältä. Nyt jostain syystä taas niin kuin tuntuu, että kolmioilla ei ole kysyntää. Ei tarvitse mennä kuin vuosi taaksepäin, kun kolmiota ihan niin kuin kyseltiin, että onko vapaana tai vapautumassa. Nyt on sitten mullakin ollut kaksi kolmioa tuossa samanaikaisesti
vuokralla ja vähän laskinkin tosi vuokrapyyntiä, niin katsotaan herättääkö mielenkiintoa, mutta ihan samat vuokrat oli kuin aiemminkin. Se on hyvin niin kuin toiminut, mutta nyt esimerkiksi tässä asuntotyypissä vaan ei tällä hetkellä ole ihmisillä tarvetta, mutta siis kyllä vuokramarkkina on mun mielestä ollut ihan tehokas Salossa. Tehokas on varmasti hyvä sana. Itse tulee seurailtua. Salossa on muistaakseni tällä hetkellä, jos mennään ihan oikotien ja vuokraoven portaaleihin, niin se on 70-80 asuntoa. Se on noussut. Se oli muutama vuosi sitten 40, kun niitä tulee seurailtua. Se on aika pieni määrä tämän kokoiseen kaupunkiin. Me mennään tuosta just vaikka Forssaan suuntaan, selkeästi pienempi paikka. Siellä on yli 100 vuokra-asuntoa koko ajan tarjolla. Mielestäni tuo tehokas, mitä Toni mainitsi, niin on aika hyvä. Siellä on hyvää kiertoa. Toki vaatimukset on vuokralaisilla kasvaneet koko ajan, että jos on amme niin kylpyhuoneessa, niin ei välttämättä kiinnosta. Se menee sykleittäin vähän. Etsitään semmoista niin kuin kodinomaista, missä haluttaisiin niin kuin pidempään viihtyä, että kyllä siellä on niin kuin tietyt elementit, tietää kun vuokrakämppää laittaa, että jos keittiö on vähänkään niin kuin huonossa jamassa, niin kyllä sit saat jokaisen kanssa järjestään keskustella. Tai jos astianpesukone puuttuu, se oli vielä niin kuin 5 vuotta ihan normaali, ettei välttämättä ollut astianpesukonetta. Se voi olla todellinen dealbreakeri tällä hetkellä, että jos ei sulle esimerkiksi 2 ole ja sitä suuremmissa asunnoissa astianpesukonetta. Mä ymmärrän se hyvin. Kyllä niin kuin vuokrat on noussut ja myöskin se vaatimustaso sitä kautta nousee ihmisillä. Mihin Salossa kannattaa, Toni, sun mielestä sijoittaa? Tämähän on vähän semmoista, vaatii pientä kisakestävyyttä, että 1 tyhjä kuukausi ottaa 8% vuodesta kokonaistuotosta pois. Saa olla hyvin niin kuin tarkkana. Tällä hetkellä, mikä tuntuu, ne oikeastaan pidemmän aikaakin sanotaan, että semmoinen, että moni itse asiassa vähän niin kuin jostain syystä mä en oikein ymmärrä, ei pelkästään Saloon, mutta mä väitän, että siellä olisi niin kuin, esimerkiksi kun mennään vaikka PK-seudulle, niin kilpailukin pienempää, mutta on semmoinen, että Salossa on aika varmaa, että jos rivarin pistät vuokralle, niin se on kyllä mennyt markkinassa kuin markkinassa. Että niitä ihan niin kuin kysytään säännöllisesti, sekä yksiöt että kaksiot, kolmiosta puhumattakaan, ja että tommoinen hyvä kuntoinen rivitaloasunto, niin se menee kyllä melkein ajasta riippumatta. Mulla on nyt viimeisin, mikä oli marraskuussa tuosta Palometsän alueelta, niin oli tämmöinen, itse asiassa mun ensiasunto, mikä edelleenkin salkussa, niin rivari 52-neliöinen kaksio, niin piti ottaa 3 päivän jälkeen pois, kun tuli niin paljon kyselyitä, että en mä vaan kerinyt enää vastaamaan kaikille. Et siinä tuliko siis 12 ja 3 olisi ottanut se jo videon perusteella, eli mä kuvaan jokaista asunnosta aina videon. Voin sen pistää sitten jo etupäässä WhatsAppilla ja nykyään niin hyvät kamerat näissä puhelimissa, että itse asiassa moni sanoo jo sen videon jälkeen, että hei, että mä otan tämän, jos vaan saan. Se on niin kuin tosi tärkeä työkalu. Ei ole todellakaan mitään ammattitason videoita, että kävelen puhelimen kanssa käytännössä kämpän ympäri. Yritän kuvata niin hyvät kuin huonot puolet. Sitten kun se on niin kuin rehellisesti kuvattu se video, niin ihmiset on valmiit tekemään sen päätöksen. Minun mielestä toi kuvaa aika hyvin sitä murrosta, mikä tällä hetkellä toi Tonin esimerkki rivitaloista, että ne kiinnostaa. Suomessa on 1,6 miljoonaa ihmistä asuu vuokralla. 1,1 miljoonaa taloutta noin, 67% asuu omistamissaan. Vuokralaisten määrä, se lisääntyy koko ajan, mutta myös vaatimukset kasvaa siellä vuokrapuolella ja itsellä on ollut pidemmän aikaa jo semmoinen ajatus, että semmoiset rivitalot varmasti on tulevaisuudessa erittäin kysyttyjä vuokralaisilla. Jarkko, sä oot ollut pitkään alalla ja varmasti kaikennäköistä on sattunut ja tapahtunut. Mikä on erikoisin juttu, mikä sulle tulisi mieleen uran varrelta, mitä sulle on sattunut välittää? En tiedä, erikoisia on tietysti paljon ja osa saattaa olla vähän K18kin kamaa, mutta tämä oikeastaan varmaan 20 vuotta sitten tuli nuori pariskunta ja osti ensiasunnon. Ja sitten 2 vuoden päästä he kutsuivat mut kotiin, oli tullut ryppy rakkauteen ja sitten myytiin se kotiin ja vähän ajan päästä sitten molemmat tuli uusien kumppaneiden kanssa sitten ja ostivat minulta kodit ja sielläkin tuli sitten rypyt rakkauteen ja mä vähän sekoisin nimissäkin siinä välillä, kun sitten taas nämä alkuperäinen oli palannut yhteen ja taas mä myin heille sitten. Että tässä oli tosi onnellinen loppu kyllä, mutta kyllä siinä niin kuin monta varainsiirtoveroa maksettiin matkalla. Antaa välittäjä unelmakeissi. No, se oli, mutta onnellinen loppu ja en tiedä, siitä oli pitkä aikaa, mutta siinä joutui olemaan tosi tarkkana, kun ei aina muistanut, että kukas tässä nyt on
miehen minä aina tunnistin näöltä, mutta sitten vähän vaihtui se toinen osapuoli. Mennään välittäjän ominaisuuksiin. Jos puhutaan hyvästä kiinteistövälittäjästä, mitkä ominaisuudet erottaa hyvän välittäjän muista? Oikeastaan mennään siihen ensimmäinen, tai tuossa kun mainitsinkin, joita talot ei puhu, vaan ihmiset, niin mehän koitetaan täyttää niitä tarpeita. Ja mä oon määritellyt niin kuin hyvän välittäjän niin lyhyesti, että minä tiedän sinun seuraavan osoitteesi ennen kuin sinä tiedät sitä. Silloin kun mä tiedän, mitä sä oot hakemassa tai et välttämättä ole hakemassa, kun sellainen tulee markkinoille, niin sitten mä soitan sulle, että kuule nyt tuli, mennäänkö kattoon. Itse asiassa muutaman kerran itselle on käynyt aikoinaan näin ja se on aika sitten miellyttävä tunne, kun pystyy auttamaan ihmisiä. Ja totta kai meidän täytyy tuntea markkina, meidän täytyy tuntea lait, hoitaa niin kuin se puoli viimeisen päälle. Tämä on hirveästi muuttunut viime vuosina, selonottovelvollisuudet välittäjillä, regulaatio on tullut sinne mukaan. Mutta ennen kaikkea meidän täytyy osata ymmärtää, mitä ne ihmiset haluavat, minkä tyyppistä, koska siinä vaiheessa, kun lähdetään kotia ostamaan, niin tämä on nyt välitysalan vitsi, mutta kaupungin keskustasta, järven rannalta ja halpa, mitä lähdetään hakemaan. No miten, onko asuntokaupoissa vuoden ajalla väliä? Kyllähän kauppamäärät nousee keväästä syksyyn. Ihan selkeä, se on valtakunnallinen ilmiö, se on täällä Salossa ilmiö. Sitten tulee jotain tämmöisiä hintapiikkejä, esimerkiksi 2-3 vuotta sitten, kun oli varainsitovero uudistus, niin silloin tuli marras-joulukuulle vähän piikkiä. Ei täällä ehkä niin paljon valtakunnasti. Aika monella on ajatus, että jos omakotitalo haluaa myydä, niin haluaa vihreäseen aikaan myydä ja saada paikat kuntoon. Sitten siinä on semmoinen toinen puoli. Meilläkin yksi välittäjä sanoi, että ei kun hän laittaa tämän ennen joulua kivan omakotitalon myyntiin, koska siellä ei ole kilpailijoita kohteille ja se meni aika nopeasti siinä. Totta kai kun on voinut ottaa kesäkuvia ja näin poispäin, mutta kyllä siinä semmoinen selkeä kulttuuri on vielä, että keväisin laitetaan varsinkin omakotitalojen myyntiä, niitä myydään kesän syksyn mennessä. Jos puhutaan palveluista, niistä puhutaan paljon, siis lähipalveluista, niin onko joku semmoinen lähipalvelu, jonka esimerkiksi Jarkko osaisit nostaa, että mikä nostaisi asunnon arvoa, jos se sattuisi olemaan siinä, tai jos se sattuu olemaan siinä lähellä sitä myytävää kohdetta? No äkkiä nousee mieleen koulu omakotitaloalueilla, että kaupat saa olla jonkun verran kauempana, ihmiset kuitenkin liikkuu töihin, niin äkkiseltään tällä nostaisin koulun. No Jarkko, kuinka kauan asunnon tai omakotitalon myyminen kestää tällä hetkellä? Tänään juuri katsoin, että 112 vuorokautta on tänä vuonna keskimääräisesti Salossa asunto ollut markkinoinnissa, eli kun se on tullut markkinointiin ja se on poistunut sieltä. Siinä on toki valmistelua mahdollisesti 1-2 alla ja sitten vielä kaupan teot, se on keskiarvo. Osa menee tosi nopeasti. Kysynnän ja tarjonnan laki pätee kuitenkin siellä. Aika usein siihen alkuun tulee sitä kiinnostuneisuutta selkeästi ja jos sieltä löytyy se ostaja, niin hommat saattaa edetäkin sitten aika rivakasti. Sitten jos se menee tietyllä tapaa sen ensimmäisen kuukauden yli, niin sitten se voi kestää. Kyllä välillä on aika pitkiäkin juttuja ja sitten on pakko myös se sanoa, että kaikki ei mene aina kaupaksi. Että jää myös valitettavasti sitten, että toimeksiantosopimukset loppuu ja ei mennyt kaupaksi. Onko tuolla asuinalueella siis väliä tässä myyntiajassa esimerkiksi? Se on kokonaisuus mielestäni, että kaiken kaikkiaan totta kai tuote eli koti on siinä se, miten sitä on hoidettu. On se sitten omakotitalo tai kerrostalo, millainen yhtiö se on, tai omakotitalo, miten on pidetty huolta, minkä ikäinen se on. Kyllä se on se kokonaisuus, hinnoittelu, millaisella hinnalla lähdetään liikkeelle, niin se tulee sieltä näistä kaikista sitten. Mitä asukas voi tehdä asuntokauppaa helpottaakseen? Onko jotain sellaisia asioita, jotka kannattaa tai kannattaisi aina tehdä ennen sen asunnon laittamista myyntiin? Jarkko? Varmasti omakotitalopuolella, kiinteistöpuolella, niin ensinnäkin käydään sitä pihapiiriä läpi ja katsotaan, onko siinä ylimääräistä ja laitetaan sitä vähän kuntoon, koska se ensivaikutelma on kovin tärkeää, kun tullaan sitten paikan päälle.
jos on kauheasti tavaraa sisällä ja pitkään asunut, niin aina sanonkin, että kuitenkin te joudutte tämän tyhjentämään sitten, kun te muutatte pois, niin nyt voisi olla hyvä jo vähän aloittaa sitten. Totta kai pohtia, välittäjältä saa paljon neuvoja, juuri näistä oli puhetta, että onko kaikkiin lupapaperit kunnossa, jos on vaikka itse rakentanut tai sitten kun on ostanut, että onko ne kunnossa vai tarviiko siinä sitten vielä niitä selvitellä. Välittäjä pystyy siinä auttamaan. Kyllä varmaan niin kuin yksi iso asia on just tämä, että mitä vähemmän on niin sanotusti irtotavaraa, se kyllä helpottaa sitä. Ja sitten tietysti yksi iso asia on hinnoittelu, että kannattaa ehkä pyytää muutamaa välittäjää käymään ja saada vähän arvioa siitä ja pohtia ja haastaa välittäjiä, että mihin tämä perustuu nyt tämä sinun hintanäkemyksesi, että mitä minun oikeasti on tästä mahdollisuus saada ja millä tavalla. Joo, tuossa täytyy heittää kyllä taas yksi käytännön esimerkki omalta kohdalta, että vanha tupaku oli myynnissä, niin oli kuitenkin 2011 rakennettu omakotitalo kaava-alueelta, niin välittäjä huomasi heti, kun tultiin takapihalle, että itsen tämä asia ei ollut siis vuosiin haitannut, mutta terassin aidan päälilauta on siis ollut taivasalla ja siihen on tullut lunta, jäätä, vettä satanut. Siitä tuli maalilohkeilu irti. Ja itseään se ei ollut niin kuin siis häirinyt. Siihen oli ikään kuin tottunut. Tämmöinen visuaalinen asia, mihin niin kuin silmä tottuu. Niin hän otti vapaalla kädellä välittäjä sitten kuvan siitä, että katos, että tämä ei varmaan niin kuin puolikaan häiritse. Puolilta tästä voi tulla niin kuin tosi paha juttu. Tämä näyttää tosi pahalta kuvassa. Ja hän näytti siitä kuvasta sen, että hemmetti, toi on ihan kamalaa. Maalata ehdottomasti, hain 20 maalipurkia. Otin siinä yhden talko-oluen ja se oli yksi lauantai-ilta, kun se oli sitten läästitty ja heti saadaan paljon itse asiassa kivamman näköinen aita. Että ne on loppupeleissä aika pieniä asioita. Välittäjä katsoo niin kuin ulkopuolisin silmin. Just näin. Kyllä. Sä oot katsonut pitkään. Vuosikaudet. Niin. Mutta tästä mennäänkin itse asiassa siihen, että Jarkko pääsee vähän kehumaan välittäjiä, ainakin teidän omaa puljoa. Nimittäin monia pohtii sitten, kun laitetaan asunto myyntiin, niin kannattaako käyttää välittäjä, otetaanko tähän välittäjä. Niin nyt saa kertoa, että miksi kannattaa ottaa välittäjä ja miten välittäjä on tukena siinä myymisessä. Ja miksei myöskin tietysti ostamisessa ostajan kannalta. Kannattaa itse myydä, jos riittää ammattitaito siihen, mutta tuossa oli jo puhetta, että kuinka paljon sinne on tullut erilaisia juttuja. Minä uskon 100%, kun siinä on ammattitaitoinen välittäjä, niin se kauppa on paljon turvallisempi. Ei yksityinen ihminen voi millään tietää niitä kaikkia, mitä pitää kertoa, mitkä pitää olla kunnossa. Meillä on selonottovelvollisuus toimeksiantajalla ja toimeksiantajalla on meille tiedonantovelvollisuus ja me osataan kysyä ne oikeat kysymykset, mitä pitää kertoa ja totta kai, niin kuin sanoin, itsekin sitä pystyy myymään, mutta paljon siinä on selvitettävää ja sitten se, että oma kokemus on aika usein, kun on ollut yksityisellä myyjällä ja sitten se tulee välittäjälle, niin aika usein sitä vielä kuulee, että ei me ole huomattukaan tällaista kohdetta. Se on sitten taas ostajat ajattelee, että hekin haluaa sitä turvallisempaa kauppaa välittäjän kautta. Joo, mä en ainakaan suosittele, jos puhutaan kiinteistöstä, niin en suosittele kenellekään kiinteistön ostoa ihan jo vastuuasiat mielessä pitäen niin suoraan myyjältä, koska siellä on paljon asioita, mitä myyjä ei edes tiedä, mitä hänen pitää hoitaa, saatikka mistä hän on vastuussa. Välittäjät pääsääntöisesti on eri tasoisia välittäjiä, ketkä ei välttämättä ole niin kuin myöskään perillä, mutta pääsääntöisesti, jos välittäjän kautta tekee kaupat, niin se on niin kuin turvallisempi. Asunto-osakkeessa se on sitten taas vähän niin kuin kevyemminkin. Itsekin mä oon myynyt useamman asunto-osakkeen niin kuin suoraan, mutta on sekin niin kuin ennen riitti tyyliin kauppakirja ja sen skannasit isännöitsijälle ja moni teki riippuu vähän minkä tyyppinen kohde, ei välttämättä menty pankkiin ollenkaan, mutta on siinäkin sitten semmoinen, että sitten kun tullaan esimerkiksi asunto-osakkeesta tämmöisen tilanteeseen, että osakekirja pitäisi sähköistää. Harva osaa sitä tänä päivän tehdä. Ei se ole monimutkainen juttu, mutta jos esimerkiksi osakekirja pitää sähköistää, siellä on vanhanpaperinen osakekirja, niin se voi monelle olla jo vähän, että pitääkin ottaa asiasta selvää. No mikä on, Jarkko, yleisin sudenkuoppa asuntokaupoilla ja miten sen voi välttää? Kiirehditään liikaa, varsinkin siellä alkuvaiheessa. Ei selvitetä kaikkia asioita perinpohjaiseksi, ei esitetä oikeita kysymyksiä puolin ja toisin, toimeksiantaja, välittäjä. Ei tehdä mahdollisesti tarvittavia tarkastuksia, tiedetään mitä myydään. Itse näen varsinkin tämänhetkisessä maailmassa niin kuin eriarvoisen tärkeänä sen alkuvaiheen, jotta siitä saataisiin turvallinen ja vastuullinen
kauppa syntymään ja ostaja tietäisi, mitä hän on ostamassa, koska sitten kun se päätöksenteko tulee siellä, sitä helpottaa tosi paljon ostajaa, kun hän tietää ne kaikki asiat jo. No minkälaisia remontteja ostajat säikähtää eniten? Tämä on semmoinen mielestäni, kun puhutaan Suomessa putkiremontista. On taas käyttövesiputkiremontti, viemäriremontti, pinnoitetaanko ne vai tehdäänkö kaikki, laitetaanko kylpyhuoneet samalla. Siinä on mahdoton ero, jos asiakas puhuu vaan putkiremontista. Se voi olla hintalappu 100 € per neliö - 1000 jotain per neliö. Mutta se putkiremontti on ollut semmoinen, niin kuin, mitä ihmiset pelkää, jos ei sitä osata selittää oikein, mitä se tarkoittaa. Se on just näin, että varsinkin siinä on hyvin paljon paikkakuntakohtaisia eroja itse asiassa, miten ne toteutetaan. Esimerkiksi mennään isompiin kaupunkeihin, vaikka Turkuun, niin siellähän pääsääntöisesti tehdään aina, puhutaan enemmänkin niin kuin linjasaneerauksesta, eli kaikki putki, viemäri, sähkölinjat uusitaan samalla, mahdollisesti jopa ne kylppärit. Silloin mitä todennäköisemmin tänä päivänä, niin se hintalappu on plus 1000 jotain euroa per neliö, per neliö. Se voi olla yksiössä, 34 yksiössä, niin 30-35 000 euroa helpostikin. Että tämmöinen kannattaa huomioida salolaisen yksilön verran siis, pelkkä yksi remontti. Sitten oikeastaan, jos mennään tuonne omakotitalo-kiinteistöpuolelle, niin valesokkelihan on myös sellainen sana sitten, että mitä media on kyllä hyvin rummuttanut, että älkää ostako. Ja 70-luvullahan Suomeen tehtiin valesokkelitaloja ja tasakattosia, kun se oli sen ajan muoti. Eli tarkoittaa sitä, että lattian pinta on tosi lähellä maanpintaa ja se näyttää ulospäin sitten, että siinä on sokkeli, mutta sitten kun katsoo missä ovi on ja lattian pinta, niin se onkin ihan maanpinnassa ja sekin on sitten taas, jos olet hoitanut talossa salaojat, sadevesijärjestelmät kondikseen, niitä pystyy mittaamaan, alaohjauspuuta ja millainen rakennuspaikka, ollaanko vähän nyppylän päällä vai ollaanko notkossa, millaiset on rakennuksen vierustat, mitä siellä kasvaa vai onko siinä soraa. Sekä ei ole ihan niin yksiselitteinen asia taas se valesokkeli, että aina kannattaa selvittää ja kysellä. Miten esimerkiksi asuinalueesta, onko siitä olemassa jotain dataa, jos lähdetään määrittelemään, että mikä on tämän kohteen hinta? Niin käytetäänkö sitä, kuinka paljon sitä ylipäätään käyttää hyödyksi kaiken maailman dataa siinä asuntomarkkinassa? Kiinteistönvälitysalan keskusliitolla heillä on tämmöinen hintaseurantapalvelu, missä näkyy pääsääntöisesti kaikkien välittäjien kaupat. Se on ostettu palvelu, mitä mekin käytetään. Totta kai nykyään on erilaisia juttuja ihan myös kuluttajalle jo. Tuolla näkee niin kuin pyyntihintoja ja näkee sitten historiaa taloyhtiöistä pyyntihintoja ja sitten näkee tietysti toteutuneitakin. Dataa on paljon saatavilla. Tosissaan sieltä nähdään oikeastaan 2000-luvun alusta hinnat seutukunnilla ja sitten on tietysti se on se toteutunut kauppahinta ja dataa ja totta kai sitten seurataan päivittäin markkinaa, minkä tyyppisiä siellä on ja sitten tietysti OP-koti on toiminut tosi pitkään, niin kyllä meilläkin sitä dataa on paljon. Mutta sitten ennen kaikkea meilläkin on kokeneita välittäjiä paljon, heilläkin on sitä dataa tosi paljon ja sitten kun tilastoja pitää osata lukea, se ei niin kuin auta, että sä näet, vaan siinä taloyhtiössä saattaa olla eri hintataso esimerkiksi kerroksittain tai mihin päin se parveke katselee tai toinen taloyhtiö, vaikka ei ole kuin 10 metriä välissä, niin toisessa saattaa olla täysin eri hintataso kuin toisessa tehtyjen remonttien tai suhteen. Dataakin pitää osata lukea sitten, että se ei pelkästään niin kuin auta, mutta se on hyvä apuväline. Millaista dataa, Toni, sinä sijoittajana käytät? Mun data on pääsääntöisesti vuosien varrella kertynyttä henkistä pääomaa ja vahva perstuntumaa, että ei kai siinä sen enempää tarvita. Ei, siis totta kai on tärkeää ja kyllä täytyy sanoa, että kun on 16 vuotta kylällä toiminut ja näin, niin kyllä siinä jonkunnäköinen tuntuma säilyy, että tytölle aina kun ollaan tuossa kartsalla käydään vähän ajelemassa harrasteautolla, niin kerron, että minkälainen remontti tuohonkin taloyhtiöön on tulossa. Täällä ikinä mene siitä ostamaan asuntoa, että se on vinossa ja siellä on vanhat puupaalut, että se ei tule ikinä putket vaan vuotaa ja muuta. Että tämmöistä hauskaa huumoria me heitellään, mutta hänkin on jo oppinut sen tuntemaan, mutta se on siis semmoista niin kuin sanotaan näin, että sijoittaja vuokranantajan ehkä semmoinen niin kuin tärkein on
No mun täytyy sanoa, että ne isännöitsijän kanssa yhteistyö on kyllä tosi hyvä ja myös niin kuin välittäjien kanssa, että sieltä saa paljon semmoista tietoa, mitä ei lue papereissa. Välittäjälläkin tuntuu olevan tämmöinen oma puskaradio kuin taksikuskeilla, että monesti se tieto kulkee niin kuin hyvinkin nopeasti, että mistä on tulossa myyntiin tai jotain muuta hiljaista tietoa. Ja sitten sama isännöitsijäthän siinä ensimmäisenä melkein kuulee, että sitten kun joku on aikeis myydä asuntoa, niin ne on ihan hyviä kanavia. Ja sitten kyllähän tuolta tilastokeskukseltakin paljon saa, mutta ne on Salosta vaan aika lastenkengissä ne, mitä se pystyy niinku muodostamaan. Että jos puhutaan ihan tästä meidän paikallisesta datasta, niin se on vähän semmoista suuntaa antavaa, sanotaan näin. Jarkolle vielä kysymys. Mikä on parasta sun työssä? Ihmiset. Loppuun vielä 6 nopeaa, eli kumman valitsi sitten? Puinen vai pensasaita? Pensasaita. Puinen. Tyhjä vai kalustettu? Tyhjä. Tyhjä. Rivitalo vai paritalo? Rivitalo. Rivitalo. Katutason kerros sisäpihalle vai ylinkerros vilkkaasti liikennöiden tien vieressä? Ylin. Ylinkerros. 50-luku vai 80-luku? 50-luku. 80-luku. Keittiö, johon rakastuu vai piha, johon rakastuu? Piha. Keittiö. Kiitos vierailusta Salorakas podcastissa OP-kodin Jarkko Nikander ja kiitos Toni Salovaara. Kiitos. Kiitos, oli mahtavaa olla täällä. Kiitos sama.